Kaveri on toisen puolen jääkiekkoilija ja herätti suomalaismedian kiinnostuksen nuorena miehenä. Toki hän on edelleenkin nuori, mutta hän on tällä hetkellä Stanley Cupin voittaja. Osa kutsuu häntä nimellä Pikku Sasha. Siihen liittyy pelilliset opit. Hän on erilainen jääkiekkoilija, hän on nuori mies ja hänestä tulee iso mies jääkiekossa. Hänen nimensä on Anton Lundell!